Miten Giflareista tuli Suomen suosituin pulla? Melkein kaikki tuntevat sen nimeltä. Giflari, Giflar, Giflar. Se pikkupulla pussissa. Pågenin korvapuusti on ollut suomalaisten makuun jo 70-luvulta. Puustit tekevät kauppansa erinomaisesti edelleen, etenkin nuorisolle ja lapsiperheille. Kilpailu on kuitenkin kovaa. Pikkupullat taistelevat samoista euroista muiden makeiden herkkujen, karkkien ja välipalojen kanssa. Miten ihmeessä tämä Ruotsista tuleva puusti voi suojella asemaansa niukalla budjetilla ja pienillä resursseilla? Joskus vastaus on kaikessa yksinkertaisuudessaan nerokas. Tutkimme lukuja ja huomasimme, että Giflarilla ei mene vain hyvin, vaan se on eniten myyty kahvileipä Suomessa. Oho, meillähän oli käsissämme maan parhaiten varjeltu salaisuus. Giflar on Suomen suosituin pulla. Tämähän piti kertoa joka Niemeen, Notkoon ja Saarelmaan. Giflar. Giflar. Giflari. Tää on Giflar. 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 Giflari. Giflar. Giflar. Giflari. Giflar. Kaikkihan sen tuntee. Pågenin Giflar on Suomen suosituin pulla. Kesäkisa nyt osoitteessa pågen.fi. Käytimme päämediana televisiota, jonka kautta tavoitimme hyvin lapsiperhekohderyhmämme. Vahva TV varmisti myös hyvän lattiatilan ja näkyvyyden jakelutiessä. Valitsimme kampanjaan kumppaniksi Suomen vetovoimaisimpaan lintubrändiin kuuluvan Angry Birds Activity Parkin. Pian televisiossa ja radiossa kaikki sanoivat Giflar, lintujen säästyksen. Suomen suosituin pulla näkyi television lisäksi vahvasti myös myymälöissä ja tärkeässä mediassa, itse pussissa. Valittu viestikärkemme alkoi toimia kuin häkä. Myynti kasvoi kampanjajaksolla järisyttävät 37,4%. Stabiililla pullamarkkinalla toimivalle markkinajohtajalle annettu kova 15% kasvutavoite ylitettiin siis 2,5-kertaisesti. Giflar-pusseja myytiin älyttömät 500 000 kappaletta enemmän kuin vastaavalla jaksolla vuotta aiemmin. Itsevarma, Suomen suosituin viesti puri kampanjan jälkeenkin. Kampanjan jälkeisen myynnin kasvutavoite oli 5%, mutta ylitimme senkin nelinkertaisesti myynnin kasvaessa 19% syyskuulta joulukuulle. Pusseja myytiin siis vielä kampanjan jälkeisellä jaksolla 200 000 kappaletta enemmän kuin vuotta aiemmin. Pieni pulla, suuret tulokset. Näin siis Giflareista tuli Suomen suosituin pulla muutenkin kuin tilastoissa, ja pikkupullat löysivät tiensä yhä useampaan kahvipöytään ja reppuun. Kesän 2013 kampanjaan syntynyt viesti jatkaa elämäänsä Giflarien markkinointiviestinnän sydämenä myös tulevina vuosina.